Tervetuloa Kolhittu suomalainen ohjelman pariin. Tänään vieraanani elämässään täyskäännöksen tehnyt entinen eläinaktivisti, biologi Tuomas Murtomäki. Tuomas, tervetuloa. Thanks. Sinä, Tuomas, toimit koko 90-luvun eläinten oikeuksien puolesta puhujana. Onko tuo ideologia nyt taakse jäänyttä elämää? No itse asiassa mä pystyn nykyään vaikuttamaan paljon enemmän näihin eläinoikeusasioihin, kun mä toimin niin sanotusti systeemin sisältä. Niin. Sinä nimität itseäsi luomuteurastajaksi. Mitä tuo nimike oikeastaan pitää sisällä? No kaikkihan sai siis alkunsa siitä, kun mä kelasin, että hei, ettei ole siistiä vetää lehmää naulapyssyllä feissiin. Aivan. Että mä pyrin niin kuin itse lähestyä karvaturrei niin kuin, samalta viivalta. Kuinka tuo sitten käytännössä toteutetaan? No käytännössä toteutetaan siis tietenkin ihan niin, että mä vedän niitä tattiin paljailla handuilla. Tai että jos nyt vastaan tulee joku niin kuin isompi nisäkäs, niin kuin nyt joku strutsi tai jotain, niin mä korkeintaan niin kuin kenkäsen bolseille, että se vauhti pikkasen putoo. Tai sit mä vedän pillin kiinni tällaisella pianon kielellä ja alan vasta sit lämiä sitä naamaan. Mutta nämä on tietysti aina tapauskohtaisia, että jonkun kanan nyt kun kenkäsee sinne häkin nurkkaan, niin se on aika pitkälle niin kuin siinä. Sinä mainostat nettisivuillasi tätä toimintaa inhimillisenä vaihtoehtona. No tässähän on siis tietenkin niin kuin, lähtökohtana mahdollisimman humaani tapa saattaa se eläin sinne viimeiselle asemalle. Et kun mä nyt alan valmistelemaan eläintä, sanotaan nyt sit vaikka jotain sikaa lähtöön, niin mä tarjoan sille ensiksi jotain hyvää ruokaa. Ja sit mä kerron sille sillain mahdollisimman lempeästi, että tänään on se vikapäivä. Mä kerron se sille ihan verbaalisesti. Ja sit vielä varmuuden vuoksi käsimerkein, että se varmasti ymmärtää sen, että nyt sit niin kuin loppu häämöttää. Ja kun se potsi on sit sillain niin kuin hyväksynyt sen tilanteen ja se akuutti järkytys on sillä mennyt, niin sit mä näytän sille valokuvia sen vanhemmista ja sisaruksista. Mikä näiden kuvien funktio on tuossa tapahtumassa? No et se vois niin kuin he kokee, että sillä on ollut niin kuin hyvä elämä ja että se on saanut tuntea rakkautta ja iloa. Ja kun mä alan piekseä sitä hengiltä, niin mä pyrin olemaan emotionaalisesti mahdollisimman läsnä siinä tilanteessa, että se nasu ei tuntisi, että se on yksin siinä tilanteessa, missä se nyt ylittää sit sitä rajaa tän ja sen toisen maailman niin kuin välillä tai silleen, että siinä ei tule sellaista kokemusta. Ja kun siltä alkaa sitten niin kuin kipinä silmissä vähän himmetä, niin mä pojotan sitä tällaisella fikkarilla ögaa. Ja tämähän on niin kuin omiaan luomaan sitä, tämä on mun itse kehittämä metodi, ja tämähän siis luo sitä semmoista valoa kohti tyyppistä kokemusta. Mutta joskus se eläin on hyvin hermostunut siitä hengenpoistamisprosessista, niin sit mä vedän siinä ihan eksitusvaiheessa sille feissille tällaisen, mikä luo niin kuin hyvin voimakkaan tunnelikokemuksen, joka on just se siirtymä, siis tän ja sen toisen maailman välissä. Ja näihin voi sitten tietenkin vielä niin kuin tussutella tällä fikkarilla lisää, niin tähän tulee hyvin niin kuin kolmiulotteinen kokemus. Aivan. Mutta okei,
No, kokemus on tietenkin osoittanut, että tässä työssä kaikkein vaativin osa on ilman muuta sen fyysisen vastarinnan kanssa työskentely. Siis hirveän monet eläimet vastustaa sitä tosi voimakkaasti, että niitä niin kuin tapetaan. Aivan. Mutta että kun se vastarinta on voitettu, niin sitten se on aika helppoa duunia, että se on vaan semmoista vierellä kulkemista ja saattamista. Ja valitettavasti tietysti jokainen elollinen olento joutuu sitten lopulta menemään yksin sinne, minne ei sitten taas niin kuin toiset enää. Tai siis, että voi, mutta sitten sieltä ei niin kuin pääse enää takaisin tai näin. Kiitos, Tuomas, sinulle. Ensi viikolla vieraanani kirjailija, pastori Antti Eiskonen. Puhumme hänen kohua herättäneestä uutuuskirjastaan nimeltään Kaikki joutuvat helvettiin. Siihen asti näkemiin. Toi on tosi hyvä teos. Mä otin tänne mukaan tämmöisen, tää on mun uutuustuote. Nämä on onnellisen kanan koipia. Mä kynsisaksilla nimittäin amputoin sen toisen koiven, jolloin meille jää semmoinen tilanne, että pienellä kirurgisella operaatiolla ja jonkun sortin niin kuin jalkaproteesilla se kana voi vielä jatkaa ihan hyvin eloaan pitkään. Monet on elänyt monta viikkoa vielä sen jälkeen. Että jos sä haluat kotiin viemiseksi. Hei, jätkällä on ihan sikakarvaset handut. Hei, tosta tulee mieleen yksi pässi, jota mä kerran myllytin. Mä nimittäin löin sitä vasaralla suoraan päähän. Ja se nyt onnettomuudekseen jäi siis vielä henkiin. Niin se katse, millä se katsoi mua, kun sillä löi vedet silmiin. Niin tiedätkö, se oli pettymys.